Saarela. Saarela lähettää maalille ja Jarno Kärki niittaa liigauransa ensimmäisen maalin ja Ässät johtaa tällä ylivoiman lausumalla peliä 1-0. 9 minuuttia 52 sekuntia vanhenee Isomäen ilta ja 32 sekuntia puolestaan luoma rangaistus. Jarno Kärki saa nauttia kyllä Saarelan upeasta tarjoilusta ja tästä lähtee kiekko takareunalle sikäli kun Kärki sellaisen omistaa. Mihkali Teppo kiekon perään. Kärki. Ja nyt vetää Kärki aivan mailan kärjellä kiekon etuylänurkkaan. Husson nolla menee siinä. 8.37 on jäljellä ja peliin tulee hiukan eloa. Eloa tulee katsomoon ensimmäisen kerran pitkään aikaan. Viisi paunaa per ottelu ja se ei Maurilla riitä mihinkään, kun Jarno Kärki on maalin edustalla. Ja rokottaa siitä, kun HPK-puolustus vetelee pientä päiväunta. Kärki nousee maalin eteen, vispaa kiekon maaliin. Ja Ässät johtaa 1-0, kun 6.41 on pelattu ottelun avauserää. Ja nuorukainen iskee, 19-vuotias porilainen pelaa debyyttikauttaan liigassa ja tästä tulee kärjen uran toinen maali. Kiekko tulee kuitenkin keskialueelle ja Mikko Vainunen Ässien hankinta kesken syksyn ryhmään mukaan. Erittäin iso kokoinen Vainunen on pelannut tässä. Liigaa! Pelannut Saipassa, kun ne täällä saman tien vähän varkain. Joukkueet puoli unessa, mutta Ässät ei nuku, KK nukkuu ja saman tien lyödään avausmaali. Avausmaali sisään ja kukas muu kuin Jarno Kärki on kärkkäänä paikalla. 31 sekuntia on pelannut. Väänsä tämä Kerälälle ja KK yrittää pitää vain linjat kiinni. Kerälä vaihtaa saman tien Malleinin kanssa paikkaa. Kerälä ja keskelle Kärki laukoo maalin. Olipa upea paikka ja kuvio. Kerälä syöttää ja Kärki jää vapaaksi. Ja Kärki tekee siitä illan toisen maalinsa ja tasoittaa ottelun 3-3. 18.41. Ässät tulee ylivoimamaalilla tasoihin 3-3. Uusi avaus on Ojamäki ja varsin verkkaisesti molemmat yrittävät käynnistää ja sitten kuin varkain Kärki löytyy ja Jarno Kärki ampuu kypärä tempun. Hetken näyttää, että peli voi seisoo ja sitten yhtäkkiä tulee jälleen Jarno Kärki ja tippaa kolmannen maalin henkilökohtaisesti tänä iltana ja vie Ässät 4-3 johtoon. 3-0-2 on pelattu tätä päätöserää. Vasemmalta laidalta tullaan, kulma on pieni, mutta sieltä Järvenpään varusteinen. Ässissä Ojamäki kamppailee kiekosta, edelleen Niko Ojamäki kiekossa, sitten rystyllä maalia kohti. Kärki, Kärki paikassa ja Jarno Kärki avaa maalihanat tässä Satakunnan paikalliskamppailussa. 7.50 ottelun ensimmäistä erää pelattuna ja Jarno Kärki vie Ässät 1-0 johtoon. Se on kärjelle kauden neljäs osuma ja näin Ässä kasvatti. Iskee sitten rakasta vihollista vastaan ensimmäisen kerran tänä iltana. Keksi mihin kiekkoa laittaa, se hieman karkakinen. Nyt löytyy Kerälä. Kerälä loistava syöttö ja Kärki niittaa 3-1. Se on sitten niin kaunis maali, että Jarno Kärki saa nautiskella Kerälän erinomaisesta passista. Ässät kahden maalin karkumatkalla ja nyt toimii Ässien ylivoima. Sieltä kiekko loppuu lopuksi Matuskinin lapaan viivalle. Matuskin hyvä poikittaisliike antaa Kärjelle. Kärki ampuu pelin tasoihin! Jarno Kärki ja tämä peli on 2-2! Maxim Matuskin hyvän poikittaisliikkeensä perään levittää pelin. Antaa Jarno Kärjelle ja Kärki pommittaa ranteella kiekon Oskari Setäsen ohi. Palmo on keskustaan ja sitten lähtee haastamaan puolestaan Lähteenmäki. Kaski puolustaa, kiekko maalin eteen ja Jarno Kärki painaa rystyltä tämän ottelun tasoihin. 1-1, Kärki on maalin edustalla ja vaikka on vaikeassa asennossa, rysty sivaltaa ja numerot taululla tasan. Kankaan perä. Taimi tulee jälleen hyvällä tilannetajulla ja kai pääsee katkaisemaan. Sitten kiekkoa viivaa Niko Peltolan ammuttaa! Ja mikä maalin! Minkä tasoitusmaalin Ässä tiskee siihen? Jarno Kärki takatolpilta 3-3. Viimeiselle minuutille komea tasoitusmaali. Peltola antaa karkkia ja pussin avaa. Jarno Kärki, illan toinen maali. Pääsille ja ylivoima käyntiin. Maxi Matuskin levittää ja siitä välittömästi lähtee laukoon! Ja Jarno Kärki, illan toinen maali! Ranne laulaa
ja Setänen on ohitettu viidennen kerran tänään. Ylivoimalla 5-1 Jarno Kärki. 3 tehopisteen ilta, 2+1. Kauden 12 maali. Maxi Matuškinilla toinen syöttöpiste. Ja nyt alkaa olla sitten turkulaisittain. Perjantai-illan eväspussista varusteet ja makkaraleivät loppu. Se on ihan selvä asia. Hyvä maskitalle, mutta ei enää saa lukko alueelle tuon Mutinin avauksen jälkeen. Kotkaniemi takapaine Klerulta. Kiekko tulee maalin edustalla ja sieltä sen Jarno Kärki heittää lukko luottaan. Jarno Kärki ja Ässät jo 2-0 johtoon, kun 12 minuuttia on pelattu ja Kärki näyttää, että ei muuta kuin lisää hurmosta Pori. Hyvin Kärki on siellä maaliedustalla ja löytää sen tilaa ja nostaa tuosta ylös. Mä oon sitä mieltä, että katsotaan hidastus, niin Kähkösen olisi pitänyt olla tuossa aktiivisempi, pysyä paremmin pystyssä. Eikö niin? Vähän kuolee tuohon paikalla ja laskeutuu liiaksi alas. Kärpä kestää tämän ensimmäisen alivoiman. Ja sitten on paikka! Ja siitä Jarno Kärki painaa kiekon maaliin! Kärpä kestää tämän alivoiman, mutta sen jälkilöylyistä kiekko jää alueelle. Ja Jarno Kärki Ässät 2-0 johtoon. Tämän ottelun avausmaan Matuškin pitää kiekon alueella. Kärki, Matuškin. Kärki. Kärki lataa ranteella ja lataa kiekon maaliin. Siitä tulee Ässien tämän ottelun avausmaali. Se tulee ylivoimalla ja se on Ässien sarjan ensimmäinen ylivoimaosuma. Numerot taululla 5-1. Aloitusvoitto Ässille. Salminen loistava syöttö ja saman tien lukemat 3-1. Jarno Kärki liukuu paikalle. Tuo todennäköisesti on harjoiteltu kuvio ja Sakari Salminen lähettää melko maukasta tavaraa. Kärki kiittää ja lukemat 3-1. Tästä lähtee Kärki liikenteeseen ja saa juuri ja juuri kiekon Setäsen kautta sisään. Sakari Salmiselta oiva esityö ja Sakari Salmiselle toinen syö. Ässät ottaa nyt omat paikkansa. Sakari Salminen päädytää takatolpaalle. Kärki ampuu maali! Ässät ilmoittautuu matsiin mukaan. Tasoitus 1-1. Ylivoimalla puolen vaihto ja Jarno Kärki pääsee ampumaan. Ja ampuu kiekon ohi Riku Heleniuksen. Ja siitä Ässät saa omalta kannaltaan ison onnistumisen aikaiseksi. Kauden 5. maali on Kärjelle tosiasia. Ylivoima osuma. Siinä ei mitään pidempää myllyä ole edessä. Alla Sakari Salminen. Siirto viereen ja Salminen ottaa päädystä paikkaa ja näemme kuvan alareunasta Kärjen loistavan liikkeen takaa tolpalle. Ja sinne Sakari Salmisen passi tulee. Ja katse on aivan muualle Sakari. Nyt Sakari Salminen pelaa kiekon viivalle. Jyri Marttinen viereen Sakari Salmiselle. 4-3 vastaan Ässien ylivoimaa. Jarno Kärki. 2 maalia tänään plakkarissa. Käyttää Marttisella. Uudestaan Jyri Marttinen. Kärki hiipii koko ajan lähemmäs ja ampuu maaliin! Kypärätemppuala Jarno Kärki ja siinä boksataa! Katki Ässien 6 pelin mittainen tappioputki. Jarno Kärki on suuri sankari Porin perjantai-illassa tänä iltana. Ässät käy Akametsästä hakemassa voiton jatkoajalla 3-2. Ja Ilves käy erittäin kuumana noista saamistaan jäähystä. Tästä nähdään vielä uudestaan. Kärki ja Marttinen kiekuttelevat jatkuvasti, tulee Kärki lähemmäksi. Peter Tiivola maski maali edustalla on luokkaa korvaamaton tässä. Ja loppujen lopuksi se on Kärki, joka viimeistelee kypärätemppussa ja tekee kauden 7. osumansa. Komea kutilliselle Killinen. Ottaa keskikaistolta mukana Marttisen ja sitten tulee maali ja se on Jarno Kärki, joka jatkaa maaliputkiaan. Välitön kuitti Ässiltä, lukemat 1-1. Eilen hattutemppu ja toistaiseksi tähän iltaan yksi maali Jarno Kärjelle. 8. osuma tähän kauteen, eikä kauan Kalpa johtoasemasta pääse nauttimaan. Eikä ole mitään vikaa tuossa
kärjen laukauksessakaan. Tuossa vielä uudestaan Aleksi Marttinen antaa ratkaisevan syötön. Taisin äsken puhua Marttisesta, mutta kyllä se on Aleksi Marttinen, joka tuona ratkaisevan syötön antaa. Ja näksiä nyt Kalpassa. Kiekko Kalpa-alueella. Viivola keskustaan hakee laukauksen ja nyt on paikka Jarno Kärjellä ja Jarno Kärki on kyllä tulikuumassa iskussa. Viides maali tämän viikonlopun aikana ja Ässät tasoittaa 2-2. Ei ole huippupaikoilla herkuteltu tässä toisessa erässä, mutta nyt sellainen tulee Jarno Kärjelle ja Kärki ei erehdy. Tasoitusmaali syntyi ajassa 11.45. Se on Kärjelle 9 ja tähän malliin se lähtee. Tiivala laukoo ja Kärki aivan yksin maalin edustalla. Näkee mihin kiekko putoaa ja sen jälkeen nopea jatko. Dennis Kodlalle ei jää minkäänlaisia mahdollisuuksia ja Kalpa puolustus seuraa vierestä, kun Kärki iskee tämän illan toisen osumansa ja tosiaan kauden 9. maalin. Tämän Kärki. Salminen. Salminen syöttää Jarno Kärki laukoo ja laukoo pelitasoihin. Sakari Salmisen lätty tipahtaa oikeille etäisyyksille ja Jarno Kärki tekee tämän kauden 11 maalinsa liigassa. Liigan maalipörssin 7 parantelee asemia liigan maalipörssissä ja tuo kotijoukkue Porin Ässät tasoihin pelaamatta kolmatta erää. 3.50 ja 2 sekuntia jää tuota Mike Helmon 2 minuutin rangaistusta jäljelle, joten Ässät pääsee pelaamaan vielä minuutti 51 sekuntia ylivoimalla. Antti Lehtonen, Ilveksen maalivahti, joutuu siinä sen verran pahaan poikittaisliikkeeseen, ettei pysty Jarno Kärjen laukausta pysäyttämään, mutta kyllä on mainio tuo Sakari. Salminen vauhdilla alueelle lättyä, se tulee Tiivolalle, Tiivola Kärki ja komea maali. Jarno Kärki huudattaa porilaisyleisöä, todella kaunis sommitelma ja lukemat 2-1, kultakypärä rokottaa. Jarno Kärjen kauden 13 maali ja se syntyy kyllä upea kun... Tiivola jättää kiekon Kärjelle. Kärki laukoo tolpassa, käy ja jatkotilanne sisään. Hienosti Jarno Kärki seuraa oman rebaundinsa ja räppää Ässät. Tässä ottelussa edelleen se on jo Kärjen 14 osuma. Maalipörssinen kakkosnimi näyttää siinä ensin sitä vihaista rannen laukausta tolpasta kimpoon ja suoraan omaan lapaan. Ja tarkasti sitten tyhjänä ammottavaan rysää kiekko. Näin siinä ei jää sitten epäselvyyttäkään. Siinä oli kyllä erikoinen sekvenssi. Kautta Marttinen, valelaukaus, Salminen. Salminen, on paha komea maali. Sieltä se tulee, Jarno Kärki pistää kauden 15 täysosumansa. Ja tämä peli on 2-1. Komeat tehopisteet Jarno Kärjellä jo kasassa. Pystyy ottamaan kiekoon. Ja Sakari Salmisen kautta homma totta kai pyörii. Takatolpana akku ja maali. Sieltä ampuu Jarno Kärki ja ampuu kavennuksen Ässille 3-1. Se on Ässille tämä peli kannalta iso maali. Kahden miehen ylivoimalla Ässät onnistuu. Sakari Salminen, Jarno Kärki, se on tuttu kaksikko Ässistä, mikä tuottaa tämän maalin. Ja sitä kautta lukemat ovat muuttuneet 3-1 tässä matsissa. Rekkonen katsoo, lataa, harhauttaa ja kääntää Kärjelle. Ja upea, upea maali. Aleksi Rekkosen maltti, se on taidetta ja Jarno Kärki pääsee lataamaan aivan tyhjiin. Lukemat 2-1 ja Kärjelle 30 pistettä kasaan tämän osuman myötä.